äidin tutustumaan kerran hirvimetsästykseen ihan mielenkiinnosta. Enpä tiennyt lähtiessä mihin jouduin. Se oli sairasta, ihan vitun sairasta. Heti ensimmäiseksi metsäkämpällä hirviukot joi omaa kustansa. Ja valelivat alastomat ruumiinsa toistensa paskalla. Porukan johtaja työnsi hirven sarvet persereikäänsä niin, että sarvet sojottivat ulos auringon nousussa. Sitten muut tukot ripustautuivat omastaan persereijästä niihin ulos jääviin sarviin. Näky oli kauhistuttava ja haju vielä pahempi. Nelipuolista ja painajaismaista huutoa. 16 miehestä rakennettu alastonveto, sietämättömiä ääniä, ulosten haju, kusen ja paska sumentava taju. Hirvi-ihminen, hirvi-ihminen, hirvitun ihminen. Onneksi kerkesin hälyttää apua, minuuteissa alkoi tapahtua. Taivalta satoi napalmia ja metsän laidasta luoteja NATO-joukot poistui minuuteissa. Jäljelle jäi vain kuusen oksaan muistoksi jonkun ukon vasen korva ja irronneita hampaita. Massiivinen oksettava 16 miehestä rakennettu alastonveto, sietämättömiä